Jahas, täällä ollaan. Ennakko-odotusten vastaisesti kausi kolmosen jakso kakkonen käynnistymässä. Aika hyvillä fiiliksillä tuossa katsojan palautetta on tullut paljon ja saatu lämmin vastaanotto tällä meidän kauden avausjaksolle. Mites, onko sulla Heikki tullut palautetta kuinka? Hyvää isänpäivää. Kiitos samoin. Kiitos, kiitos. Miten on mennyt? Ennen katsojan palautetta niin kysytään, että miten isänpäivä on mennyt? Aika kiireisesti. Kahvit omassa sängyssä, siitä konnevedelle appiukon luokse juomaan lisää kahvia ja siitä sitten kaikki luistoestot ja rajoittimet pois päältä ja niin paljon kuin golfi kulkee, niin tänne näin. Se on semmoinen aika sähäkkä isänpäivä. Maailma sanoi, että lähdetään sille kevyelle pienelle lenkille, kun on hyvää ilma, niin Vaajakoskella tuuli joka suunnasta vastaan ja tuli räntää poikittain siellä ja koiraa ei näkynyt sitä oikeasti tuiskun keskeltä siinä, niin 6,5 kilometriä tarvottiin siellä yli 1,5 tuntia ja sitten kun nuo lounaat nykyään pikkusen tuppaa maksamaan nuo isänpäivän lounaat, niin tein itse, niin siinä meni sitten 2,5 tuntia. Ja siinä vaiheessa, kun kello oli 12.30, niin oma porukat pyyhkäsi siihen ja sitten toi Anoppi tuli kanssa käymään. Niin tässä on nyt, niin kuin, tässä ollaan, mutta ihan vähän samoissa merkeissä. Mä en kyllä niin kuin käytännössä poistunut mihinkään muun kuin sinne lenkille, mutta kun sitten kun sä hauduttelet siinä tyyliin jotain chilistä pataattikeittoa siinä ja sitten mulla oli vähän korisopastaa siinä ja sitten koidat vähän siivoilla ja katsoa, että kohta että pyörättää porukkaa sisälle, niin kyllä se vähän oli semmoinen, niin kuin, no ei mitään, mä tykkäsin ja itse sanoin, että mä voin tehdä ne safkat niin kuin tehdä, että siinä säästää vähän rahulia ja sitten kun saa itsekin tehtyä, niin sitä on aika hyvää saa, kun katsoo oikein reseptiikkaa oikein kunnolla, niin kyllä. Ei mitään, isä ukkokin sanoi oikein, että mä ostelin, niin sanoin, että korisomakkara, niin 72-vuotiaalle sähkömiehelle oli uusi tuttavuus. Sanoi, että huomenna joutuu Kouvolaan lähteen työkeikalle tätä OK-autoa, niin sanoi, että saanko tuota mukaan tuonne, että hän voisi nauttia siellä lämmittää mikrossa. Et tietenkään hän ei saa 72-vuotiaan elämänsä yrittäjänä ollut, niin ei voi mennä mihinkään syömään siinä lähellä vaan. Ei tietenkään. Evät pitää viedä sitten, niin lähtee ottaa Vaajakosketa mukaan, niin kun lähtee mihinkään keikalle. Mutta joo, ihan hyvin, ei mitään ihmeellistä. No niin. Joo, tuosta palautteesta, niin ainakin mulle tuli pääosin positiivista palautetta ja semmoinen klangi oli siinä palautteessa, että ihmiset on vähän odottanut meitä ja olivat hyvin tyytyväisiä, että saatiin tuo jakso ykkönen purkki ja nyt tätä myöten sitten jakso kakkonen. Joo, siis tosi pelkkää positiivista tullut siinä, että siellä tuli sitten semmoista rakentavaa palautetta, muun muassa se, että puhukaa Mestiksessä enemmän, no sitä on tulossa. Kyllä. On sovittu jo niin kuin vierailuja ja semmoisia Mestiskonkareiden kanssa. Sitten tuli siitä, että rakenne selkeämmäksi siinä, mutta kun viimeksi oli niin jumalattoman paljon asiaa siinä, että sehän mentiin kuin höyryjuna, että mulla oli hiki sen jälkeen, kun mä tulin Kainalossa, oli se maantiedon opettaja lääkät, niin kun, siis kun mentiin kovaa, niin nyt on niin kuin rakenne pistetty kuntoon, että just niin kuin, että katsotaan vähän palautteita ja katsotaan mennettä Jypin peliä ja sitten tsekataan vähän alasarjoja ja sitten puhutaan vähän noista maajoukkuepeleistä ja alasarjoistakin, niin ajateltiin tällä kertaa ottaa U18, mutta niin nyt on niin kuin mietitty se rakennekin kondikseen, että nyt ei hirveästi pitäisi tällä kertaa rönsyllä. Podcastissa saa aina rönsyllä, mutta viimeksi me nyt tämä rönsyiltiin aika rajuustikin siinä. Rönsyiltiin ja nimetkään ei mennyt pysyä ihan oikein koko ajan. Siellä oli Rajanimi ja Aitto Kallio meni sekaisin. Kyllä, mutta se oli semmoinen, ehkä ainakin itselle vielä semmoinen lämmittelyjakso, että päästään tähän tekemisen meininkiin. Nyt on ehtinyt vähän paremmin pohtia näitä asioita. On, ja nyt oli semmoinen, että sai niinku, kun oli katsonut nuo pelit kunnolla, niin tänään oli aikaa tehdä nuo muistiinpanot. Sä teet auto etupenkille, ja mä tein siinä vaiheessa, kun vaimo keitti kahvia, ja äiti toi kakun sinne pöytään rakkaalle pojalleen, niin mä kerkisin siinä vaiheessa vähän kirjoitella ylös tässä näin, että mistä me ruvetaan tänään keskustelemaan. Niinpä. Mut kova juttu on se, että YouTube, 690 vähän reilu katselua tähän mennessä, eli nyt kahteen viikkoon käytännössä, ja se on meidän YouTube-jaksoista saanut niin kuin kovimman startin. On enemmänkin katsottuja jaksoja, mutta ne on tullut selkeästi pidemmällä ajalla kuin 2 viikkoa. Eli ollaan kaikkien tavallaan käyrien ykkösenä siellä tuolla edellisellä jaksolla meidän sisällöstä. Ja Spotifyn Suplan kauttakin on tullut yli 250 kuuntelukertaa, ja me ollaan Suplan jääkiekkoaiheisten podcastien Suomen listan siellä 3 suosituimmuusjärjestyksessä. Eli mun mielestä se on aika kova, sinne jää Ilvespodia ja sinne jää Total Hockey Foreveria ja IFK:ta ja Tapparaa, sinne jää aika kauas taakse. Että sitä en tosin tiedä, minkälaisilla algoritmeilla Suplan nettisivut niitä paremmuusjärjestykseen rankkaa, mutta suosituimmuusjärjestyksessä olemme siellä 3. Kyllä tuo nyt on tämmöiselle harrastelijan puuhastelijaporukalle, niin tuo nyt on kova juttu. No. Niin tämä kuitenkin, jos palataan taaksepäin vähän, niin tämä lähti siitä liikkeelle, että
mä soitan sulle, kun mä oon matkalla Tampereella, että ruvetaanko tekemään podia, ja sit sä sanoit mulle, että joo, mä tiedän yhden Kokoon Tuomaksen, ja Kokoon Tuomaksella on studio, mä sit mäkin tunnen, että se on edesmenneen siskoni, entinen poikaystävä nuoruusvuosilta, ja sitten mentiin Kokoolle nauhoittamaan, sitten kohta meillä oli omat vehkeet, ja sitten Alberttikin hyppäsi mukaan jossain vaiheessa, joka nyt on tuolla kameran takana heilumassa, ja tässä nyt ollaan sitten rakennettu tämmöisellä porukalla, että eteenpäin tietenkin Tommi oli, ja Tommihan nyt palannut Chinasta takaisin, että... Toivon mukaan saadaan Tommi vielä studioon, ja Albertissa sen verran, että Alberttihan oli kuvaamassa ensimmäistä jaksoa myöten. Niin oli. Eli Albertti on ollut hyvä alppu remmissä alusta asti. Kyllä. Niin, joo, se. Eli ääniversiota, eli Spotify, Supla, Apple podcastit, niin torstaina napsahti 10 000 kuuntelua meidän jaksoille totala täyteen. Ja mun mielestä 10 tonni on jo ihan kiva. On se. Kiitos kaikille kuulijoille. Kiitoksia, kiitoksia siinä, että joutuu niinku kaikille, kiitos kaikille teille, joilta niinku siis... En mä ajattelin, että paristaa henkeä kuuntelee, että puhutaan lämpimikseen täällä, mutta 10 tonni oikeasti. Mm. Aika raju määrä. No on se mun mielestä. Ja niin. Kyllä niitä YouTubessakin oli ehkä 15 000 katselukertaa, kun laski kaikki yhteensä. En muista tarkkaan, mä ne laskin kyllä, mutta no reilusti yli 10 tonnia on sielläkin katselukertaa. Voi hyvä, että... voi hyvä tavata. Kuinka, minkälaisena niin, kuin, niin monen ihmisen, montaa ihmistä on pystynyt toivottavasti piristämään ja joku on saattanut manatakin alimpaan brinkkalaan tässä ja muuta, mutta kyllä se... On toi ihan hauskaa kuitenkin, eihän tästä kuin puolitoista, mitä tästä nyt on? Kaksi vuotta tulee joulukuussa täyteen, että kun ensimmäinen jakso nauhoitettiin, niin kyllähän tuo aika, aika moista silleen konkretisoituu, kun sitten kun se lyödään numeroiksi aina, miksi ei lyödä numeroiksi sitä, koska kuuntelijoita, kun eihän me tuommoisia mietitty koskaan silloin, kun lähdettiin tekemään, kun ei mitään, kun tehdään vaan ja katsotaan miten käy ja näköjään kävi ihan kohtuullisen hyvin, että käy edelleen. Että. Kyllä, ja pyritään pitämään taso sillä, että saataisiin semmoista niin sanottua tervettä kasvua tälle kuuntelijamäärälle. Ja nythän meillä on tänään, tuossa otetaan vähän maajoukkueen juttuja ja U18, eli ainakin potentiaalia olisi laajentaa myös sitten tätä ehkä JYPin ja keskisuomalaisen kiekon ulkopuolelle. Kyllä. Kuuntelijakuntaa. Mutta pitemmittä puhetta, hypätäänkö noihin JYPin kolmeen peliin, mitkä tuossa ehti näiden jaksojen välillä olla. Eli kyllä. Eli ensimmäisenähän siellä oli Saipa JYPi, ja ainakin itse mitä kattelin, loppunumerot oli 3-9 Jyväskylän palloilijoiden hyväksi, ja olihan se semmoinen ylikävely, että siinä nähtiin, missä ehkä liigan yksi kuumimmista ja sitten liigan selkeä alisuorittaja, niin mitä jälkeä siinä syntyi? Joo, siinä oli vähän sen kuuluisa erään sählynpeläjän lanseeraman birthday. Oli monella pelaajalla, mutta niin kuin, mä en oikein jaksa juhlia voittoa sillä tavalla, koska niin kuin perinteikäs seuraa Lappeenrannassa Saipa. Kyllä. Ja kaukaan päätyäkin kuuntelee siinä, ja siinä on niin kuin jätkät semmoisia, kun ne hyvin analysoi sitä hommaa, niin sehän on tosi nyt niin kuin huonolla tulalla sen seuran toiminta siinä, ja niin kuin ei, en mä tiedä, siinä mietitään kaiken maailman areenoita ja muuta, mutta musta tuntuu, että tällä hetkellä se rakenne siinä koko paketissa on, niin kuin se on täysin niin kuin ulalla, että ei ole rahaa, ei ole pelaajia. No nythän teki yhden jatkosopimuksen, eli tämä on JYPi Kalapudaksen kanssa. Joo. Kalapudaksen kanssa teki jatkosopparin, mikä on niin kuin tosi tärkeä, mutta valmentaja Ville Hämäläinen, niin täytyy sanoa, että, mä niin kuin, että miten, kun tämmöinen kausi on, nyt me mennään niin kuin marraskuun alkuun, niin miten ne jaksaa ihan oikeasti, koska niin kuin, ja tämä ei ole mitään pilkkaa, tämä on vaan semmoinen, niin kuin, että jos sulle aina tulee takkiin, ja sä on niinku semmoisen negaation keskellä joudut elämään siinä hommassa. Niin vaikka sulla on minkälaisia tsemppareita sillä joukkueessa, minkälaisia kavereita, niin se kokonaisuus vaan menee vaan siihen, että sitten jos tulee näitä just 9-3 tappioita, eihän siinä enää millään ole niinku mitään väliä. No ei ole. Kyllä se rupeaa pelaajissakin näkymään. Niin ja sitten mitä mä kuuntelin, niin oliko yli 1,5 pistettä per peli pitäisi ottaa kaikista kauden lopuista peleistä, jotta pääsisi niinku laskennallisesti playoffiin. Varmaan 1,6-1,8 siihen väliin johon. Joo, mä sitä kaukaan pääntöä kuuntelin siinä ja pojat sitä siinä puhelin, että nyt on semmoinen paikka, että se jotenkin se semmoinen niin kuin ahdinko siinä hommassa, että mitä siellä tehdään ja miten siellä tehdään, niin ei sekään, että sä niin kuin pelaat liigassa, niin ei se ole niin kuin itseisarvo, että sä pääset pelaamaan jääkiekkoa vanhassa SM-liigassa nykyisessä liigassa, vaan kyllähän sen pitäisi jotain sisältöäkin siinä pelaamisessa olla. Että jos sinä on lupaukset jostain paremmasta, mikä tulevaisuudessa on, ja nyt säästetään,
niin se on sitten niin kuin se idea siinä, että ensi kaudella me tehdään paremmin. Mutta kyllä mä kävisin jo tässä vaiheessa kysymässä, mitä me tehdään paremmin, mistä me saadaan rahaa. Kyllä. Onko jotain uusia juttuja tulossa? Just näin. Että me ei nyt pohdita, niin kuin, mehän nyt ei pohdita sitä jypiä nyt tässä ollenkaan ja sitä, että kuinka monta maalia kukaan teki, vaan mä halusin sen, että perinteikäs liikapaikkakunta Saimaa rannalla, Lappeenranta, niin kuin menestys. Nimenomaan. Että se on niin kuin silleen, mä aina tykkään noista pienistä kaupungeista, ja Lappeenranta kuitenkin on semmoinen minun mittapuun mukaan, että eihän Jyväskyläkään mikään metropoli on, mutta se on mun mielestä niin kuin pieni kaupunki. Kyllä. Ja semmoinen niin kuin sympaattinen, hieno paikka olla, kun se Skandik Patriassa on tullut niin monta kymmentä yötä vietettyä työuransa aikana. Että niin kuin jotenkin, mä, niin kuin, että miten se saa se homma niin kuin toimimaan, koska sitten jos tämä menee siihen, että nyt kun tämä liiga aukeaa, nyt siellä on Jokrut, nyt siellä on Kiekko Espoo, niin sitten tämä ajautuu semmoiseen tilanteeseen, että jos Lappeenranta häviää siellä idästä, niin mitä sinne jää? Sinne jää KK, joka on mun mielestä nyt, niin kuin, no nyt vähän musta tuntuu, että ne tulee nousemaan tuota. Mulla on semmoinen kutina, niin koko, joo, mulla on semmoinen kutina koko ajan. Sitten jos vielä itään voi laskea 150 kilsaa tästä meiltä, niin Mikkeli ja Kuopio. Mikkeli 130 ja Kuopio 150, että ne on siellä. Mutta kyllä mä niin kuin se idän Sputnik kuuluu tähän hommaan mukaan. Kyllä. Että miten se, siinä vaiheessa kun joku kertoo se, että mitä se tulevaisuus on siellä ja mitä siellä niin kuin ajatellaan tällä hetkellä ja kun kaikki tuntuu olevan hiljaa, koska mä oikeasti seuraan nyt sitä, että kun noin kova kriisi on päällä. Niin mitä se, että se yritysjohto tekee? Niiden pitää tulla kohta ulos rajusti, ja mä en ole vielä nähnyt sitä. Joku katsoja voi laittaa kuuntelija meille viestiä siitä, että hei jätkät, te ette huomannut tämmöistä, jos et on vaikka joku niin kuin laittanut sitä hallituksesta tai jostain muualta, niin jotain viestiä. Etlarissa tai Etelä-Saimaassa lukenut joku niin, uutinen, niin ei ole meidän silmiin osunut. Ei ole osunut. Että laittakaa ihmeessä tulemaan, koska niin kuin, se nyt kiinnostaa tämmöinen, kun mulla on sympatia tällä... Saimaan puolella. Kyllä. Ja mua ei olisi haitannut yhtään, vaikka ihan karusti sanottu, että Jypi on sävinnyt tuon peli, koska mä toivoisin sitä, että niinku se, mulla on jotenkin semmoinen, se, että osataan mä aina myös pienen puolella. No näinpä. Mutta kyllähän se pelinä, niin laukaukset meni Saipalle 63-40, eli kyllä siinä ammuttiin kyllä Jypin maalia kohti, ja Veini Vehviläinen 92,11 torjuntaprosentilla, niin hetkittäin piti Jypiä mukana, mutta kyllä se ehkä se alkusokki siinä ekassa erässä, kun Jyppi suti sen, oliko se 4-0 ensimmäisessä erässä. Oli, mä menin selkeä saunaan. Mä sitten, mulla tuli semmoinen olo tässä, että oliko se Gardneri, joka ampui siitä ne muutamat maalit, niin sen jälkeen mulla oli semmoinen olo siinä, että jaha. Tämä on tässä. No tämä on vähän niin kuin tässä, ja sitten Kalapunassa siinä teki, se oli se yksi YV-homma, niin sitten niin kuin se tultiin tasoon, että siinä oli niin kuin hieno kuvio. Saamatta, mutta ei mulla ole jäänyt mitään semmoista niin kuin kuolematonta sitä pelistä niin kuin mieleen. Että. No kyllä siinä, niin kuin, tästä juttelinkin Lappeenrannassa yhden ystävän kanssa, ja se epäsuhta Saipan hyökkäyksen versus puolustus- ja maalivahtipeli, niin se on valtava. Eli siellä on pari kenttää, mitkä kykenisivät kyllä maaleja tekemään, ja on kyennytkin tekemään. KK:ta vastaan petivät, jatkoeriin hävisivät sitten 7-6. Eli 6 maalia KK:ta vastaan. Jyppiä vastaankin saavat 3 maalia tehtyä, tosin Antti Kalapudaksen rooli oli siinä aika vahva. Ensimmäisen teki ihan omalla yksilösuorituksella ja toisessa rakensi sen paikan niin, että kyllä. Siinä ei kyllä Jyppi-puolustus pysynyt perässä. Eli puolustus, sinne pitäisi saada voimaa, ja no, kyllähän toi Jan Lukas varmaan siinä kohtaa viimeistään sen pelin jälkeen, kun otettiin kaveri Askista vaihtoaitioon, niin valmentaja oli varma, että nyt tämä leikki loppuu tämän maalivahdin kanssa. Niin. Kyllä se vähän siltä näytti siinä, että oli hyvä huomio. Kyllä se vähän se hämäläinen kattoi, pystyi aistimaan siinä, että kyllä tämä on sellainen tilanne, että nyt taitaa soppari pian loppua. Eikä mennyt viikkoakaan, kun ilmoitettiin, että sopimus on purettu. Kyllä. Mutta se, mikä siinä oli hienoa, kun otin tässä ensimmäisessä jaksossa puheeksi sen, että Jypin tuloksentekoyksikkö on aika kapea. Niin nythän siellä onnistui Korjan Christopher Petman, Wiedgren, Rooba, Eronen ja Winberg, tietenkin sitten Gardinerin ja Nikun ja Turkulaisen lisäksi. Kyllä. Eli nyt saatiin, toi oli siinä mielessä hyvä peli, että nyt siellä saatiin paljon onnistumisia. Siellä saattoi monella tippua. Roobalta aivan huikea yksilösuoritus. Menetti jo kiekon siinä maalinkulmalla, otti sen takaisin, kierti maalin, pisti vanha-aikaisella patjan kautta sisään. Huikea maali. Christopherille hyvä onnistuminen siitä maali eestä.
Kyllä. Pääsi vetämään. Ja Peittoni pääsi ampumaan sitä rankkaria siinä, joka pikkusen nousi sitä lavaa. Mä epäilen, että se koitti ampua sinne alas, mutta se jostain kummansesta nousi sitten yleisövetoon. Mutta se teki mun mielestä Peittonillekin hyvän onnistumisen tuossa pelissä ja pääsi ampumaan rankkaria ja muuta, koska mun mielestä niin kun mä nyt oon oottanut sitä koko ajan. Tietysti viime kaudella oli se selkävamma, mikä vei niin kun käytännössä terän parhaan terän koko kaudelta, mutta nyt kun niillä on hyvä ehyt kenttä siinä, että siinä on niin kun Maline ja Wiedgren vieressä, mitkä pystyy niin kun, ne pelaa sen verran hyvin yhteen siinä ja Malinen varsinkin rakentaa paikkaa sen, niin Petman pääsee niin kuin puuhastelemaan nimenomaan oikein kunnolla. Se pääsee niin kuin tekemään sitä duunia, missä se on niin kuin parhaimmillaan. Että, ja ne semmoiset niin kuin älyttömyydet, mitä viime kauden alussa oli, ne semmoiset 6 kilometrin päästä lähdet vauhilla ajetut pommit, niin ja semmoinen on jäänyt kokonaan pois. Kyllä. Että mä odotan loppukautta, kun kohti mennään, niin Petmanilta niin kuin kovempaa suorittamista. Kyllä, ja ei voi väheksyä 4 ottelun maaliputki oli kyllä tuossa pelikansottelussa se sitten katkesi, mutta on niin kuin neloskenttä on nostanut profiilia hienosti. Mitä sitten seuraava peli? Joo, Jyppi Sportti 3-2, ja ensimmäinen ajatus, kun loppusummeri soi, niin viime kausilla, parilla kolmella viime kaudella, me oltaisiin hävitty tuo peli maalilla. Nyt me voitettiin se maalilla. Eli jotain siellä on niksahtanut niin, että pysytään tuommoinen tiukka peli. Sport oli nimittäin yllättävän kova. On. Sportti on tehnyt, se on hieno homma siinä, sitä on puhuttu joka mediassa ja jokaisessa podcastissa, mitä Suomessa on, mutta se, minkä on tehnyt oikein, on se, että kun omia junioreita ei olla, niin on rakennetaan tuommoinen niin sanottu muunkalaislegiona. Mutta Risto viimeisellä kaudella ennen eläkkeelle jäämistä, niin on saanut se homma hyvin toimimaan. Ja sitten se hyvä sportista siitä, ja Sportille kaikki kunnia, ja tulee olemaan erittäin väkevä vastus kaikille mahdollisille. Mutta sitten just tämä, minkä sä sanoit, niin mun mielestä se semmoinen tietty johtajuus on tullut sinne, että jotenkin se Rooba on mun mielestä kapteenina semmoinen, se on pitkään ollut Jyväskylässä, se on vahva, väkevä tyyppi, semmoinen niin kuin johtajatyyppi selkeästi. Kyllä. Mutta niin kuin mä oon todennut, että aikaisemminkin keskusteltiin yhdessä toisessa foorumissa asiasta, niin on se, että se tarvii niin kuin sitä kuuluisaa taustavoimaa sinne. Mm. Että se tarvii sellaista panssarintorjujaa siihen. Ja nyt siellä on niin kuin rinnalla semmoisia johtohahmoja. Siellä on niin kuin oikeasti Eronen tuli siihen mukaan. Ja Erosta voisi sanoa kohta muutama sana lisää, mutta niin kuin Eronen on tullut siihen toimintaan mukaan. Ja sitten kun Eronen on semmoinen johtajatyyppi, että niin nyt on niin kuin semmoinen, että siellä on kaksi semmoista kaveria, jotka pumppaa niitä renkaita sen verran rajusti menemään siinä. Että siinä vaiheessa, kun oikeasti rupeaa nitkahtamaan se, vähän niin kuin meillä tuolla lasten pelissä, pitää aistia se hetki siinä vaiheessa, kun kaikki rupeaa hakkaamaan mailoja ja joku huutaa siellä kentällä vielä alkavan sanan ja sitten pitää torua siinä, mutta se pitää niinku tunnistaa ja hei, nyt mennään. Joo. Niin se hetki, niin tämmöiset kaverit, jotka on pitkään ollut mukana, ne osaa tarttua näihin hetkiin siinä, että siinä vaiheessa, kun kuuluu se pien naps tuolta välilevyn sivukulman neste, mitä nyt onkaan siellä kuitenkin, mutta hieno kielikuva. Niin se pusseja. Sun pitää niinku siihen tarttua ja selkeen kääntää se niinku voitoksi, että hei jätkät, mitä me ollaan mukaan hävitty? Hei, me ollaan tässä 10 minuuttia aikaa, jos on maalin perässä, me voidaan tulla tasoihin vielä. Se on yksi maali. Muistakaa se, että se on yksi ainut maali. Silloin me ollaan tasossa, meillä on mahdollisuus jatkoajalle. Askel askeleelta, vaihto vaiheelta niinku rakentaa sitä hommaa eteenpäin ja tsempata. Koska niinku se, että monessa paikassa rakennetaan tätä negaation kautta näitä asioita, että nyt se on mitään aikaa, miksi te luistele siellä kentällä ja muut. Mutta se, mitä mä oon aistinut tässä Jypissä nyt, niin se on positiivinen henki. Kyllä. Se on positiivinen henki. Mä väitän, että siinä on semmoisia kavereita tullut tähän hommaan mukaan, jotka on niinku semmoisia luontaisesti semmoisia positiivisia niinku tekijöitä sille, että se ei mene siihen negaation sitten, että ruvetaan niinku manailemaan kaikkea mahdollista. Ja onhan tuolla hartiat laskenut huomattavasti alaspäin tuolla Rautakorvellakin kaikissa tilanteissa. Ja mä olin näkeminen niin siinä vaiheessa, kun tuo Risto heitti vitsin tuolla lehdistötilaisuudessa, niin Rautakorpihan nauroi sitten. Niin. Mä katsoin, että ainakin vahvasti hymyili. Oli joo sitten, ja sitten kun kätteli siinä, niin selkeä repeisi siinä, niin kahdestaan nauriskeli. Onhan noita 60 minuuttisia mennyt, ja sitten se nauriskeli, että kyllähän niitä on mennyt joku. Toisella on mitä 700-800-900 peliä, ja toisella on kohta 1000. Eikö siinä ole muistelisin, että näin Rautakorvella on eniten valmennettuja pelejä, ja Risto taitaa olla hyvänä kakkosena tai kolmosena. Se on niin kuin, Ristokin on hyvin korkealla siellä, kyllä, siellä taulukossa. Niin. Ja sitten kun sulla on tämmöinen rento porukka, sulla on rento fiilis, jos tulee, on pataan tulossa, niin selkeänsä, kun sä työnnät siihen vaan pikkusen sitä energiaa lisää siihen, että hei jätkät, mennään, nyt mennään. Kyllä. Niin meneekö oikeasti pääraha tai juna tai junan vessa ja niin poispäin. Niinpä. Ne, ehkä sellaiset pelaajat ja pointit, mitä mä nostin tuosta sportpelistä, niin Veinillä 23 torjuntaa 92% piti pystyssä hyvillä torjunnoilla silloin, kun oli se paikka, että piti pitää. Kyllä.
Ja tota, no Jerry, 1+1, Niku 1+1 ja molemmat suti ylivoimalla tuon oman maalinsa. Eli kyllähän se Jypin ylivoima on se liigan ylivoimaisesti paras tällä hetkellä ja aikamoinen pelote varmaan kaikille jengeille, jotka vastaan tulee. Mutta se, että tasakentällisin tuli vain yksi maali. Kyllä. Tota, tuohon ylivoimaan semmoinen kommentti nyt sitten tuossa, kun toi, se ei tässä pelissä vielä tapahtunut, mutta seuraavassa Lassilla loukkaantuminen. Kyllä. Näin Lassilla äsken oli Petmanin kanssa kahdestaan jäällä tota, niin ampuilien kiekkoja ja täydet kamat päällä. Hyvä. Ne oli kahdestaan tuossa, että niinku se mikä lämmittää nyt mieltä, kun mä pelkäsin sitä, koska niinku yksi kuumimmista jätkistä koko liigasta on mun mielestä tällä hetkellä Lassilla. Mm-hmm. Nyt on se herkkyys kohta menossa siinä. Joo. Niin, tota, tässä on nyt se hetki. Että kun nyt ei saa loukkaantua. Niinpä. Mutta nyt oli semmoinen, niin kuin mä katsoin, että tuossa noin heitteli vähän lättyä ja naariskeli hiihitteli, niin tota, näytti tosi hyvältä. Erinomaisia uutisia. Kyllä. Koska olin vahvasti huolissaan. Mutta siitä oikeastaan ne sportpelin poiminnat, mitä mulla oli, se oli äärimmäisen hyvä, viihdyttävä jääkiekkopeli. Se oli erittäin hyvä. Ja sitten jos mennään siihen seuraavaan, mikä oli sitten kyllä kaikkien aikojen peli, semmoinen. Se tota, miten se nyt menikään tuossa edes. Eräs jääkiekkokaveri kommentoi sitä, että tämä on niin hirveitä, että hän ei pysty oikeasti katsomaan. Hän meni äsken tuonne tota, niin, tuohon omaan huoneensa tällä hallille ja laittoi niin stereot täysille, ettei vaan kuule, että mitä tällä hallin puolella tapahtuu. Joo. Mistä sä näet, että se johtui, koska pelikanshan puhalla sen kipinä Jypiltä sammuksi ensimmäisessä erässä? Mitä siinä, mikä se oli? Jypi ei saanut yhtä ainutta semmoista, niin kuin aikaisemmin se on ollut sillä tavalla kontrolloitua, vaikka siinä on tiettyjä vapauksia siinä pelissä. Niin peli kanssa mun mielestä tuli niin paljon päälle siinä, että se sotki sen koko touhun niin kuin aivan täysin siitä, että se Jypi ei niin kuin sanonut mitään. Että se oli semmoista, että molemmat joukkueet niin kuin peti kuin päätön kanaa siellä silleen, että parhaimmillaan, että luodaan tuommoinen hirveä sekasotku siinä, että mennään tuommoista sekasotkukiekkoon, niin sehän saattaa toiselle toimia. Kyllä. Mutta tässä näin sitten niin kuin, tota, niin kuin se vaan, niin kuin, se vaan ei niin kuin lähtenyt Jypillä mihinkään syytä. Mä laskin siinä toisessa erässä silloin, niin yhtä ainutta semmoista kontrolloitua lähtöä. Meistä olisi saatu oikeasti niin kuin pakki syöttötyyliin ja kiekko liikkeelle, tai sitten niin kuin oikeasti, että hyökkäjät olisi tullut alhaalta hakemaan, niin ei tullut. Mm. Se oli todella hämmentävä se peli siinä. Ja sitten ne, jotka tuli tietenkin hyökkäykset, jotka Jypille tuli, ne maalipaikat, niitä oli erittäin vähän. Kyllä. Niin sitten siellä oli ihan kohtuu kuuma maalivahti, jota joku väitti, että on liigan ylivoimaisesti tota, ne, ylipalkatuun pelaaja. Juu. Mutta oli maalissa, mutta oli tällä kertaa kyllä ihan niin kuin oikeasti hyvää. No Olkinuora, varsinkin kolmas erä, missä Jyppi pääsi hyvin mukaan siihen peliin ja loi niitä maalipaikkoja, niin sitten Olkinuora piti huolen siitä, että Jyppi ei pisteitä ottanut. Et se, mitä on alkukaudesta tuolla Lahden mediasta seurannut, että Olkinuora on aika kovinkin sanakäteen ruoskittu ja nimenomaan tästä, että on ollut olympiajoukkueessa, on ollut MM-joukkueessa, vakio EHT-kalustoa. Kyllä. Ja nyt alisuorittaa selkeästi, niin no, nyt kaveri näytti sitten oman tasonsa. Näytti, ja sitten siellä oli ollut tikkakisat siellä tota, niin Lahden hallilla, niin kyllä täytyy varmaan tikkakisat järjestää toisenkin kerran. Siellä oli niin Twitteristä seurasi, siellä live, kun joku oli tekemässä tota, niin oliko se Etelä-Suomen Sanomien kaveri siinä totani, oottelemasta, mitä sisällä tapahtui, tuleeko uusi valmentaja ulos tyyliin, tämmöistä niin minuuttiseurantaa siinä. No ei, meillä oli tikkakisat ja lauantaina jatketaan pelejä siinä. Kyllä. Ja se, tässä näin, just nyt sitten päästään siihen äskeisen peliin, mistä puhuttiin Lassilasta, niin kyllä mä siinä vähän säikähin, kun se Lassilan loukkaantuminen. Kyllä mulla on huutomerkin kanssa myöskin täällä Lassilan loukkaantuminen ylhäällä. Että oli niin sanotusti sulki ja lihas aika tiukkana siinä hetkessä ja kylmäs kyllä kovaa. Että. Mutta hyvä, että näit tänään jäällä kaveri. No eikä kun mä tulin tuota päädystä sisälle, niin tuossa tota, oli tuo, ennen kuin tuo pelikaanien, tuossa on pelikaanien pelit, kakkosdivisioona klassikko alkamassa, niin tota, oli siinä ennen, niin siinä oli Petmanin ja Lassilla kahdestaan. Molemmilla oli täydet kamat päällä, että ei ollut edes tota, niin, silleen, että olisi ollut millään hönsyjällä pipo päässä, vaan niin kuin oikeasti heittämässä. Nehän siinä ampuili vähän ja luisteli ja muuta, että niin kuin, kyllä tämä näyttää ihan hyvältä, että toivotaan, että oli joku semmoinen juttu vaan, joka menee niin äkkiä ohi. Että kaikenlaisia huhuja on liikkunut, en niihin ota kantaa. Joku on sanonut vanhaa vammaa, joku on sanonut uutta vammaa ja joku on sanonut, että ei edes sattunut, mutta halusi lepoaikaa. Niin tässä on niin kaikilla semmoisia tietotoimistoja, niin ei oteta niihin kantaa, mutta parasta oli se, että kun näki miehen tässä kentällä ja hymyili vielä kiekon kanssa ja tota, niin, kahdestaan Petmanin kanssa, niin saivat vähän niin tuommoista ylimääräistä jää aikaa tuohon alle, koska se, että tällä hetkellähän Jypin sentterikaista niin kuin on käytännössähän se, että jos Lassila on pois, niin se on aika iso kolosi. Se on iso. On Braden Christopher olemassa, Maline on olemassa,
ja Perttu on olemassa. Mm. Mutta se, mitä Lassilla on tällä kaudella tehnyt, ne kaikki maskit, mitä on ollut tuossa Jerry Turkulaisen ylivoimalla täysin oikealla paikalla millilleen seisomassa, että pääsee laittamaan sen kuuluisen krokilasin korkusen sinne alakulmaan, niin se on niin hienoa duunia siinä eessä, tai siinä maali edessä, että niitä ei niin montaa kaveria ole silleen, että pystyy myös tuomaan kiekon ylös. Kyllä. Niin on äärimmäisen monikäyttöinen pelaaja. On. Joo, kyllä mä näen sen ykkösylivoiman tehokkuuden yhtenä salaisuutena on se Jeren pelaaminen siinä. Mies on yhtä pitkä kuin paksu, että ja varmasti niin sitä voimaa, ja sitä oikeanlaista voimaa, ei sitä varmaan sitä voi, että rautakin nousee, mutta kun se pelitilanne voima ja se luistelu, niin se on niin väkevää tällä hetkellä, että kyllä. Mulla on oikeastaan ainut sana, mitä mä pystyn sanomaan, että se on väkevää se tekeminen. No sitä se on. Oliko vielä Jyppelikanssista muuta huomioon? Ei, mä mietin tuossa noin sitä, että nyt kun tässä, mitä sä ootat tuossa, mitkä sun mielestä, ketkä on semmoisia pelaajia, ihan tästä otan, niin kuin äkkiä tuli mieleen, niin ketkä on sun mielestä semmoisia selkeitä, joilta sä odottasit enemmän tuohon niin kuin kohti joulua mennä? Kyllä mä näkisin ensimmäisenä sen, että Christopher vähän ehkä reipastuisi tuosta. Se on just sanoin, että tuossa Saipa-pelissä niin sai tehtyä maali siitä maalieista, hyvä enne, antaa uskoa siihen tekemiseen. Jos oltaisiin kysytty tätä ennen tai edellisessä jaksossa, niin olisin sanonut, että Mikko Petman on nostanut kyllä hienosti nyt osakkeitaan, sieltä kyllä. Tekeminen on kovalla tasolla. Et ehkä sieltä mä näkisin Perttu, toivoisin pikkusen enemmän vielä niin kuin pisteiden muodossa onnistumisia, pelaa hienosti, antaa kyllä kaikkensa tuolla askissa, mutta vähän vielä saisi siihen semmoisen pienen yhden naksun lisää siihen onnistumisiin pisteiden muodossa. Mä oon samaa mieltä Pertusta, mutta mä epäilen, että aika ja poika tekee tämän homman, koska sehän on todistettu, että kaveri on kova tekemään duunia. Kyllä. Ja silloin kun kaveri on kova tekemään duunia, niin kesällähän on tapahtunut isoja askeleita, se näyttää liigapelaajalta sillä kentällä. Silloin kun se tuli semmoisena haikarana pyörimään ja otti kaksi jäähyä siihen ekaan peliin, silloin se oli semmoista, niin kuin, että ei oikein tiennyt missä se olisi ollut, ja nyt tuon kiekkoon ylös, tulee semmoista niin kuin rauhallista sentteripeliä. Tulee semmoinen klassinen sentteri just mieleen siitä, semmoinen taitosentteri, ja taitoahan miehillä on vaikka kuinka paljon, ja mä väittäisin kyllä, että tämä kaus on vielä kuitenkin semmoinen sisäänmenokaus, mutta kun se, että kun tietää sen työmotivaatio, niin jos ei tule mitään loukkaantumisia, niin Mikko Perttu ensi kaudella, niin top 2 sentteri. Kyllä. Päittäisin silleen, että kyllä se aika hyvin sitten pystyy Braden Christopherin kanssa niin kuin tasavahvasti pelaamaan, tasavahvasti taistelemaan. Kyllä. Onko sulla muita? Ei, mulla oikein muita ole sellaisia, koska näen viimeiseen, mulla on tässä nyt kuntopuntari, viimeiset 5 peliä, mennään siihen kohta, mutta viimeiset 5 peliä, 4 suoraa voittoa ja 1 suora tappio, niin joukkue on mun mielestä suorittanut joukkueena hyvin. Kyllä. On. Mulla on mä mietin sitä, että mä oon kehunut sitä erosta hirvittävän paljon tässä näin. Mä oon, kun se silleen meni, jotenkin mä odottaisin pikkusen enemmän kuitenkin. Mä tiedän sen, että sitä peliaikaa vie pois se, että kun Wimberi Niku pelaa yli 20 minuuttia parina. Kyllä. Per peli. Ja vetääkö tällä hetkellä Niku 22 ja oliko Wimberillä vajaa 22? Mun mielestä Nikulla oli jo lähellä 24. 23 jotain taas olla Nikun. No joo, mun mielestä viimeksi kun mä oon kattonut oli jotain, mutta kuitenkin se on siinä 2-2 jotain semmoista, 2-30. Se vie sitten kuitenkin sitä erosalta sitä niin kuin se ykkösylivoiman, kun ei ole päässyt. Niin viime kaudella hän pyöritti ykkösylivoimaa sitten pelikanssissa. Mutta nyt vaan täytyy se, että tehdään, että okei, mehän ollaan liikaa menty vasta niin kuin tyliin. Tällä hetkellä niin kolmasosa. No niinpä, Jypin kohdalla jopa vähän alle. Niin. Ja sitten kun keväällähän niin kuin sanotaan, että sedät rupeaa pelaamaan siinä. Eronen kuitenkin lasketaan tähän kokeenisen kartiin, niin kyllä. Mä odotan sitä selkeää tasonnostoa tuossa. Sitten kun joulukinkkua on pikkusen vedetty ja muuta, niin sieltä niin Eronen hyppää niin kuin, arvoa arvaamattomaan ja vieläkin siihen. Tietysti siellä taustalla on se johtajuus olemassa ja se on niin kuin todella iso asia, mutta myös pelaajana mä odottaisin enemmän. Kyllä. Samoin Vainio, hienoja blokkeja, perus hyvää duunia, pikkusen tason nosto, pikkusen näkyvämmäksi toivoisin se. Joo. Tässäkin on feikkaa pikkusen se, että kun siellä on niin näkyvästi, se just niin kuin kun Niku kuitenkin pelaa sitä kiekkopeliä ja sitten Wimberi pelaa niin paljon, niin se pikkusen vie sitä peliaikaa totta pois kai. Sitten. Se on. Niin, että se on vaan, niin vaan kysynnän tarinan laki, että ne pelaa, jolla on kyky siihen, tällä hetkellä niin kuin Wimberihan tuli kuuma. Oh. Niku on kuumempi kuin tuli kuuma. Se on niin semmoinen ihan sinisellä liekellä palaava, samoin kuin turkulainen sitten. Kyllä. Mutta niin kuin näille, miltä mä sanoin, niin mä toivoisin, että niistä tulisi jotain semmoista
lisää. Et jos nyt mitään muita, niin ei mulla oikein silleen tuu mitään mieleen. Siihen mä uskon myös, että neloskenttä tulee tekemään vielä tuosampaa jälkeen. Kyllä. Mitä pitemmälle tässä kevät tai kausi etenee, ei voi vielä sanoa keväällä, kun ollaan vasta syksyssä, mutta niin. Mitä pidemmälle kausi menee, ja varsinkin jos ja kun päästään sinne niin sanotusti miesten peleihin, eli playereihin, niin siellä näistä kavereista uskon, että kyllä positiivisessa valossa kuullaan paljon. Ihan varmasti. Tuossa sitten, muistinpanosta vielä, mä laitoin tänne jatkopelit, miten Jypille jatkuu tuossa. Eli tällä hetkellä Jypi on sarjan vitosena. Mm. Siinä mä tiedän, että Alppu ei tykkää näistä, kun on sekaisin näppää. Tässä pöydällä nämä kaikki paperit tälleen, mutta laitetaan tälleen siististi, niin näkyy siihen videokuvaan näitä 90 asteen kulmaa, noin siellä. Nyt tuosta vielä toi Albert, kulma tuonne alle. Joo, noin hyvä on siinä, joo, nyt on hyvä. Niin, niin jatkopelit on IFK Jyppi, Jyp-Jukurtit ja Kalpa Jyppi. Niin mun mielestä niin tämä on aika mielenkiintoinen. Siitä puhuttu paljon, että ketkä on Jypiä semmoisia isoja vastustajia tässä liigassa tällä hetkellä. Mä en oikein näe silleen sitä, että kun kaikille on pärjätty todella hyvin. Mm, tällä kaudella, kyllä, niin. Nimenomaan. IFK ei siellä oikeastaan semmoisia aloitteita, jotka niinku hirvittävästi pelottaisi. Mm. Ja en mä usko siihenkään, että vaikka sitä Tapparaa niinku nyt hehkutettu, niin jotenkin sekin on se haavoittavaisuus näyttänyt siinä, että kun pelataan niin avointa peliä siinä, ei se Heljanko, niin se on äärimmäisen hyvä maalivahti ja todella niinku mahtava tekijä ja kaikkea, mutta niinku se, että jos sulla tulee vaan sitä tulee tykitystä, tulee ylivoimahyökkäyksiä, niin jossain vaiheessa niin ne menee sinne maaliin, kun niitä tulee tarpeeksi. Tämä on puhasta matematiikkaa. Ismo Lehkonen otti tässä, kun oli maajoukkue Suomi-Sveitsi-peli, missä Heljanko pelasi nollat, niin. Ja otti kyllä huikeita torjuntoja. Se näytti tasonsa, että on EHT-tason maalivahti. Niin Ismolla oli hieno havainto Heljankon pelistä Tapparassa. Nyt, kun pelityyli on muuttunut niin paljon näihin Tapolan vuosiin, niin Ismo heitti syyksi, tai mahdolliseksi syyksi sen, että ennen Heljanko ties tasan tarkkaan, mistä vedot tulee vanhassa Tapparassa. Puolustus oli niin selkeä, että maalivahdin oli helppo pelata. Ja nyt kun puolustus pikkusen on saanut vapauksia ja sitä kautta saattaa olla, että niitä vetoja tulee vähän muualtakin kuin sieltä tietyistä kulmista, niin nyt se tuottaa sitten myöskin maalivahtiosastolle päävaivaa. Ja mun mielestä siinä on kyllä ehkä pointti. On. Onhan tossa. Mä en nähnyt tota studioa. Joo. Joo, studio, mutta niinku tossa tuhannet ihan tekee järkevät, koska niinku se oli niin suunnitelmallista. Se lähti sitä keskialueelta se, että kukaan ei päässyt keskelle koskaan tulemaan. Kyllä. Kaikki aina ohjattiin laitoihin ja laitojen kautta tullaan sisälle. Mm. Eihän se tarvinnut seisoa muuta kuin sillä laidalla, että mihin tulee, koska poikittaisyydet ei koskaan mennyt läpi. Nyt tulee joka suuntaan niin kuin läpi, juuri koska näin. Tulee niin paljon ylivoimahyökkäyksiä, että sentterit, tai niin kuin, siis hyökkäjät pääsee, joka tapauksessa pääsee keskelle kuittaamaan ja siinä päästään poikittaisyyttöjä ampumaan. Kyllä. Erittäin. Joo, mutta tämä on minun hukun, mutta tuossa on tietysti ihan, eihän tuommoista, mä en miettinytkään sitä asiaa tietenkään tolla tavalla. Mutta Isko onkin amamies. No, arvostan melko korkealle Ismon. Kyllä. Ammattitaito. Niin. Niin, se varmaan on siinä ehkä se. Mutta nyt kun mentiin tähän, tämä lähti vähän rönsyille näistä tulevista peleistä ja Jypin vastustajista, niin onko sulla vielä jatkettavaa siinä? On se. Minä kolme peliä on sitten IFK Jyppi, sitten Jyp-Jukurtit, eli Jukurit ja sitten on niin Kalpa Jyppi, niin Eka on paha tuo. IFK on vähän sellainen arvaamaton vielä, että sitähän mietitään sitä, että minkälainen valmentaja se Ville Peltonen on. Ja jatkopahvi on tehty. Mä uskon, että Ville Peltonen on kehitysvaiheessa valmentajana. Sitä sanotaan, että viisaammat, jopa Ismo Lehkonenkin on sitä mieltä, että siinä on niin kuin se potentiaali ja niin kuin, vielä tulee sitä kehitystä varmasti lisää siinä. Kyllä. Mutta kun se parhaana päivänä tuo IFK-materiaali, tällä hetkellä. Mä pidän sitä jopa pahempana kuin Tapparaa. Kyllä. Että kun siinä on semmoista, että jotenkin ne ei ole vaan lähtenyt niin kuin soljumaan mitenkään. Et Lehteräkin on ollut aivan silleen, että onhan niitä tullut pojoja sillä tavalla, että onko top 10 vai top 20 tällä hetkellä tuolla. Mutta kyllä se syöttö niin kuin lähtee entiseen malliin, mutta se vaatii vaan sen pienen klikin, mikä tulee kohilleen. Mm-hmm. Mun mielestä hyvä tasomittari Jypyille. Samoin sitten Jyp-Jukurit. OJ tekee hyvää jälkeä siellä. Kyllä. Se, että niitä on tullut maalin tappioita ja siellä on pistetty niin kuin ykköskorin jätkeäkin istutettu niin kuin vilttiin, että OJ on ankara se tyyli. Mm. Niin siinä on jotenkin semmoinen, että niillä on kanssa se potentiaali olemassa siellä. Nyt on vaan tullut niin kuin, mun mielestä tullut liikaa semmoisia NS-tyhmiä tappioita. Mm. Jukureille. Ja nyt jos sulla tuo viiden pelin kuntopuntori tuossa on, niin se on kuudentena siellä. Kyllä. Niin siinä on niin kun siinä olemassa tuo Jukurit on paha. Ja sitten Kalpa Jyppi. No, Kuopiossa ollaan.
Tällä hetkellä karjalaisella menee vähän tämmöisen alavireisemmin toisaalta. Neljäntenä mutta, viimpelin kuntopuntarissa nyt on tietysti vähän noussut, mutta niin mä oon lievästi, koska se karjalainen oli semmoinen rauhallinen valmentaja, jota mä niin dikkasin jo silloin, kun se oli muualla tuolla, että mä nyt tiesin tuolta, kun se on 80 syntynyt, niin sillä tavalla vähän pitemmän ajan takaa. Että mä oon sitten kanssa siinä, että se on vähän semmoinen hajuton ja mauton tällä hetkellä se Kalpa, että kun ei tiedä oikein, että mitä sieltä tulee. Niinpä. Mutta niin kuin tässä on ihan mielenkiintoinen, tässä voi olla parhaimmillaan, tässä tulee 9 pistettä. Parhaimmillaan, mutta mä näen noista ehkä pahimpana ton JYP-Jukurit kotipeli. Niin. Koska Helsinkiin latautuminen onnistuu 95-prosenttisella valolla. Mennään, tai varmuudella mennään isoihin valoihin, kirkkaisiin valoihin, Nordikselle, lähes täpötäysin varmaan. Mm-hmm. Eli siellä on katsojamäärät pysynyt edelleen hyvin, hyvin korkealla, yli 90% täyttöasteella. Niin uskon, että joka jätkä nauttii siitä, että pääsee Nordikselle pelaamaan. Vaikka on keskiviikkopeli. Niin, vaikka on keskiviikkopeli, niin se on just se, että kun sä pääset sinne, sä menet pääkaupunkiin. Mm. Se on niin kuin, se on the place to be. Kyllä. Ja se on niin kuin, se on ihan varmasti JYP-Jukurit. Se on just semmoinen lauantai-peli. Torstai-peli. Torstai-peli. Mä oon ite vielä töissä siellä, mä rupesin jo ite sekoilemaan tässä. Pahoittelut. Niin torstai-peli, niin tuo on vähän semmoinen ajan hetki tossa, että ei tiedä, jos Jukurit lähtee alkuun räväkästi tulemaan siihen. Siinä koska, ja koska se on aina puhunut, Oihan puhuu paljon siitä, että alku oli semmoinen ja alkuun ladattiin kaikki ja lähdettiin alkuun peliin siinä, että se niin kuin panostaa siihen alkuun. Totta kai kaikki muutkin joukkueet panostaa, mutta jos siihen tulee rytinällä, niin se voi olla. Jos tulee toisinto tästä pelikansottelusta, eli avauserää, otetaan niin sanotusti luulot pois ja tehdään 3 maalia, niin sit on vaikea. Marraskuu, torstai-ilta, niin kotipeli, niin se on ehkä se, mitä mä eniten jännitän. Kyllä. Niiralan Montussa, siellä voi käydä ihan mitä vaan. No, se on just näin. Että se jää vielä arvotuksen sitten, että noin 2 kaapelia kertoo vähän sitä, että mihin menee. Ja mun mielestä siinä ei ollut aikaisemmin, kun niin mä katson, niin siinä on Kalpa JYP. On sitten, että siinä on niin melkein viikon tauko. Että missä vaiheessa JYP rupeaa pelaamaan sitten niitä pelejä kiinni, koska niin tällä hetkellä JYP on pelannut 18 peliä. Joo. Ja toiseksi vähiten sarjasta. Niin. Ja Ilves on pelannut 21. Kyllä. Niin kohta pitää ruveta hakkaamaan hokia. Niin. Tuleeko sitten tammikuussa se niin sanottu otteluruuhka, mikä muutama vuosi taaksepäin, niin niitä oli JYPillä, oliko 14 vai 15 peliä tammikuussa, niin se oli aika kova rytistys. Silloin lähti muun muassa tämä Jonkman oli kapteenina, kun kävi A-juniorit Helsingissä pyörähtämässä, kun oli pakko huiluutta näitä niin sanottuja ykköskorin jätkiä. Oli niin vielä Nordicsilla paikan päällä katsomassa kyseisen peli. Hetkinen, paljon se peli päätti? En nyt ihan tarkkaan muista, mutta oli se, ei se ihan rökäle tappio ollut, mutta sanotaan, että oli se hyvin selkeä IFK:lle. Niin, mutta eihän se mun mielestä niin ollut, kun mä muistelin tässä, kun ne vedonlyöntiyhtiöt tarjosi ihan älyttömiä pojoja niin tuolle JYPille sitä voittoa silleen, että jos sä laitat JYPille -2, niin siinäkin taisi olla yli 2 vai 3 kerroa, että se oli semmoinen, mutta eihän ne mun mielestä mitään ihan älyttömiä. Ei ollut maaliero 10 maalia, että olisiko ollut joku 7-2 tai yksi, niin joku tämmöinen. Ja kun mä katson silloin, kun se joku vedonlyöntiyhtiö, silloin tuli harrastettua vähän enemmänkin, että tuli seurattua oikein kunnolla, niin katselin, että siellä tarvittiin oikein kunnon paljon hommia. Kyllä. Hyvä, mutta se siitä liikasta, että täällä mielenkiintoista, mielenkiintoinen tulee olemaan ajat ennen tätä joulutaukoa. Joo, sitten. Oikeastaan jo tähän liiga-osuuden loppuun, niin 2 minuuttia tämä 5 ottelun kuntopuntari, minkä tuohon printtasin 7 kärkijengiä. Kärpät on nostanut hienosti tekemistä syksystä. JYP on myöskin siellä 2 tässä 5 ottelun kuntopuntarissa, 4 suoraa voittoa, 1 suora tappio, 21 maalia tehtynä ja 14 päästetty. Mutta se mikä on huikeeta, niin YV-prosentti 43,75. Niin, ja sitten Jerryn laukaisuprosentti oli tuossa, mä katsoin, niin se oli 23. Joo. Vai mitä. Eli joka, käytännössä vähintään joka 5. laukaus menee, melkein joka 4. maalit menee laukaus menee lompsaan. Saman pistin merkille. Ja sitten AV-prosentti, mikä on ensimmäisessä jaksossa vähän ehkä siitä olin huolissani, niin nyt videoottelu otan alla, niin 81,25, eli ollaan siellä jo ihan hyvillä prosenteilla, kun vanha viisaa sanon, että jos lasketaan AV ja YV-prosentti yhteen, niin pitäisi päästä sinne 105-110, niin nyt ollaan tuossa 125 yhteen laskettu, niin se on hyvällä tasolla. Kyllä. Mutta siellä on sitten Ilves, Kalpa, Sport, Jukurit ja Tappara on, eli siellä on mun mielestä yllätyksiä on Jukurit, Kalpa ja Sport, jotka on nostanut myöskin sitä omaa tekemistään nyt näin 5 otteluaikana. Mä en kattonut, mä katson vaan pelkästään, mä en näitä kuntopuntareita yleensä seuraamaan, että se on kuuluisaa silmätestiä tekee siinä, että kattelee siitä, mutta niin
Tuo oli ihan hyvä, kun nostit tuon esille. Eli joo, tästä... nyt ei tarvita hiljalleen tulemaan, ja Tappara on tippunut 7-2. Niinpä. Siinä, että se on se, niin se avioliitossakin on ensimmäiset 2 kuukautta se huuma, ja sitten rupeaa pikkusen laantumaan, ja kyllä se jossain se hekumassa 7 vuoden jälkeen taas rupeaa löytymään kyllä. Hetkeksi. Sitten tulee joku avioero, tai sitten mennään loppuun asti. Että tota, en tiedä, niin kuin, että miten tuo Tappara silleen vähän pikkusen herättää epäilyjä, mutta kyllä mä epäilen myös sen, että Grönborg tulee muuttamaan sitä pelitaktiikkaa jossain vaiheessa. Lähti ryminällä tämän kauteen, mutta onhan se nyt sen verran kokenut ukkeli, että sitten kun se näkee, että joku asia ei toimi, niin sitten voidaan mennä, että hei, let's go back to Berta Polavas. On last season and rautakorpi tuu. Niin sitten niin tämän sanoisin. Niin. Löydetään ainakin semmoinen keskitie siitä, koska se, että Sveitsin liigan valmennustyyli ei välttämättä nyt nähdyn niin kuin alun kanssa, niin voidaan todeta, että se ei ehkä liigassa toimi kokonaisuutena. Mutta sitten sieltä voidaan löytää varmaan hyviä juttuja, just se, että sitä hyökkäyspelin flowta ja pelinopeutta vapauksia. Mutta sitten pakko silloin puolustaakin joskus. Liiga on kuitenkin semmoinen sarja, missä puolustamalla pärjää kohtuu pitkään. On jo, tai kun tämähän on aika taktista touhua kuitenkin tämä liigapelaaminen, että se on hyvä, että se on mennyt avoimempaan suuntaan se, ja se on paljon viihdyttävämpää se peli, mutta kyllä se mestaruudet voidaan edelleenkin puolustamalla. Kyllä. Ja kyllähän niin kuin, kohta kun päästään noihin tätä Leijoniin, niin kyllähän se niin kuin Jukka Jalosen maajoukkue, kaikki maajoukkueet on siitä niin kuin huippuesimerkkejä siitä, että miten puolustustaktiikalla nämä hommat niin kuin viedään eteenpäin ja pelataan sitä yhtä maalia. Kyllä, mutta se liigasta. Joo. Karjala-turnaus. Karjala-turnaus. Totani, meillä niin, Suomi-Sveitsi 4-0 ja Tsekki-Suomi 7-3. Kyllä. Totani, miltä verrattuna, jos verrataan viime kevään kisoihin, niin jos ruvetaan niin kuin verrataan sitä, että miltä tämä näytti verrattuna siihen, niin comments please. Vähän kaksijakoisesti. Eli Sveitsi, ok, vastustajana Tsekkiin verrattuna selkeästi altavastaaja. Mutta Sveitsihän pelasi mun mielestä fyysisesti ihan hyvää jääkiekkoa. Ja se suunnanmuutosnopeus, mikä siinä pelissä oli Sveitsillä. Eli saman tien, kun siellä saatiin omassa päässä kiekonhallinta, niin kaksi laituria nosti. Paino kaasun pohjaan ja lähti toiseen päähän. Klasse torpedo. Kyllä. Ja haettiin sinne pitkää syöttöä. No siinä sitten taas Helianko, niin kuin alussa sanoinkin, niin piti Suomea pystyssä, oli kyllä muutama niin hieno game saver -torjunta, että siinä isot propsit Heliankolle. Ja sitten tietenkin Suomen tuota, ja Suomelan effortilla hattu temppu tuohon peliin, niin siinä oli ne voiton avaimet. Jos Jypin miehiä katsotaan, Jerryltä hyvä peli, mutta Jerryllä on sen verran ehkä vähän vielä tuota maajoukkuekokemusta ja Karjala-turnaus, missä haetaan vielä niitä ketjuja, yritetään katsoa kavereita, että ketkä voisivat pelata keskenään, niin ehkä siinä ei Jerryllä ollut vielä ihan semmoista niin tuttua se tekeminen ja ne kaverit siinä ympärillä, että se peli olisi ollut samanlaisessa floatilassa kuin mitä se on Jypissä. Ja sitten Nikusta Sveitsi-pelissä niin pelasi tosi hyvin molempiin suuntiin, muutama tärkeä puolustus, sai mailalla häirittyä kaveria, ettei päässyt maalintekohommiin ja minun mielestäni niin molemmat Jypin pelaajat pelasivat hyvän pelin, vaikka pisteitä ei rapissukaan. Mä oon ehkä pikkusen eri mieltä, koska mä oon totuttu siihen, että niin kun, Jerry ja sitten tota Niku niin on tässä liigassa niin tämmöisiä selkeitä dominantteja. Mm. Ja Nikuhan on puolustaja, mutta Niku on myös semmoinen hyökkäyksen tuki, ja se voi olla se kuuluisen välihyökkäjä. Kyllä. Niin se... Musta tuntuu siltä, että kun tuo on tuo neljänkentän rotaatio, mitä siellä pyöritetään siellä maajoukkuessa, ja tämä meidän peli, mitä me nyt oli taas palattu siihen ihan klassiseen meidän peliin, kyllä, niin se ei ole oikein semmoinen, että kun sehän ei anna pelaajalle vapauksia sillä tavalla. Se ei anna niin kuin kukkien kukkia siinä, että kun se on pakotettu semmoiseen jollain tasolla tiettyyn rooliin siinä. Niin se, että kun mennään esimerkiksi päälle, niin sitten me veetään se trappi siihen ja okei, kyllähän mennään silleen, että vaan sitä karvasta vähän nostaa, mutta ei se ole semmoista kahdella päälle menemistä, mikä on niinku semmoinen, mitä pystyy esimerkiksi noin hyvät luistelijat, niinku, tai noin hyvä luistelija kuin turkulainen tekemään liigassa. Niin mun mielestä jäi vähän piippu, että mä koko ajan otin, että milloin se nyt ottaa näitä kuuluisia spurtteja, milloin se lähtee liikkeelle, missä ne syödyt tulee. Niin se, että kun ei tullut paljon peliaikaa ja on tottunut tykittämään semmoista, mä katsoin ne peliajat, tähän justiinsa, niin turkulainen pelaa 19 minuuttia peli, ja Niku pelaa sitä, no tänään oli just 22 minuuttia taisi olla tuossa, kun mä katsoin, että niin kokonaispeliaika niin liigassa. Joo.
se oli mun mielestä 22-20, mitä pelaa. Ja nyt kun sä peetät tuommoisen, että se menee vähän niin kuin semmoinen balli, joka työntyy koko ajan eteenpäin. Että se on kuin robotti, mitä pelataan sitä. Se on se koko viisikko siinä kuvassa. Pikkunäppärää syöttöä heitellään ja muuta. Ja siinä ylivoimallakaan, niin ei ne ihan, siis saatiinhan siinä joitain vetoja aikaa, mutta kyllä se vähän jäi niin kuin piippuun. Että se, että viime keväänä kritisoitiin sitä, että minkä takia Mikko Rantanen otettiin siihen MM-joukkueeseen. Niin mä epäilen tässä näin niin kuin hyvin paljon pienemmässä mittakaavassa, että turkulainen kärsi jopa siitä pienemmästä peliajasta, tai vähän samaan tyyliin kuin Rantanen kärsi viime keväänä. Rantanenhan hakkaa 30 minuuttia, mutta 25 minuuttia tulee Coloradossa. Kyllä. Pääsee ylivoimaa pelaamaan, saa niin kuin älyttömästi sitä vastuuta. Niin sitten se tuntuma niin kuin löytyy sitä kautta, ja se on tottunut siihen, että se pelaa hirveitä määriä. Sykkeet korkealla koko ajan. Kyllä. Niin sitten kun sä oot tommonen flow-pelaaja, niin kuin turkulainen, kun nyt on päässyt semmoiseen oikein kovaan vauhtiin, nyt semmoinen tekemisen meininki, niin sullahan niin kuin on semmoinen tilanne, että kun sit sä pääset pelaamaan kun se, oikeasti se saman kuin ne kaikki muutkin siinä, ja muutaman minuutin ekstra, että sä tippuu peliaika tuolta melkein parista kympistä, niin rupeaa tippumaan tuonne, tiedät sä, 2-13 minuutin, 14 minuutin, 15 minuutin kohille. Niin kyllähän se on siinä, että sulle jää ne tärkeät minuutit siinä niin kuin kokematta kokonaan, ja sitten se vaan niin kuin sä et pääse siihen hommaan niin kuin käsiksi. Ja sitten kun sulla on ne tietyt ohjeet, niin kuin nyt pelattiin just sillä tavalla, kun Suomi pelannut aina, ja millä voidettu maailmanmestaruuksia, niin nyt se on sitten se, että siihen ei välttämättä päästy, että päästiin vähän hajulle, mutta ei kuitenkaan niin kuin oikeasti kunnolla tyrkkäämään. Näinpä, voi hyvinkin olla. Sama, ja sitten mä sitä Nikua kanssa, niin onko Niku sitten semmoinen pelaaja, jota esimerkiksi, niin kuin, onko se niin kuin sen Jalosen tyylinen pelaaja? Tarviiko Jalonen omassa maajoukkueessa ihan tämmöinen niin kuin kärjistys, että tuommoista välihyökkäävää puolustajaa, tuommoista, joka niin kuin tuo jalalla kiekkoa ylös? Niin kun se on perustunut, kun tämä Suomen pelihan on perunut siihen, että on just meidän peli, on koko viisikko koko ajan ruudussa, mennään pienillä syötöillä eteenpäin. Vai tarvitaanko siihen semmoista niin kuin Wimperin tyylistä pakkia esimerkiksi, tämmöinen peruspakki. No jos ei sulla ylivoimaa ole, Niku elää sitä ylivoimasta myös, ja niistä tietystä vapauksista, mitä tulee sille siihen. Kyllä. Niin onko tämä nyt niin kuin sitten vähän niin kuin tiedät, että se on semmoinen niin kuin oikea, onko maajoukkue, niin onko se, pitäisikö se enemmän olla kuitenkin tuon Nikun semmoisessa isossa roolissa tuolla jossain NRissä, missä varmasti tähtää edelleenkin on? No ihan varmasti on. Joo, että onko se niinku oikein, onko se mitään järkeä? Että ei, hyviä pointteja, siis on varmasti, että niin kun allekirjoitan nuo sinun ajatukset ihan niin kun suoriltaan tässä. Niin, koska ei se, jotenkin mulle tuli vaan semmoinen olo sinne, että niin kun nyt, oikein, että nyt ei missä se Jerry mene sinne. Ai niin joo, ei. Eikö nyt on tuossa sanonut, että nyt tipuletaan alaspäin tähän. Aletaan tuo koko viisikko, kerätään kasaan ja nyt lähdetään työntämään tuohon. Ei tule pystysyöttöön, ei tule läpisyöttöön, ei lähdetä pystyyn menemään. Olisi Veitsipelissä yksi semmoinen oikein perusjerrymäinen juttu, se hyökkäysalueella takakarvas kiekon nosti mailaa, tökkäs kiekon pois, pyörähti ja takapatjan kautta yritti kimmattaa, mutta siinä oli, kukassa oli se toinen hyökkäjä, joka siinä oli, niin siinä Sveitsin puolustaja piti kyllä hyvin mailan, ettei päässyt vetämään tyhjiin, mutta siinä se oli semmoinen väläys niin kuin jerryä. Joo, mä en muistanutkaan siinä, mutta kun mulla jää mä olin sen jotenkin semmoinen hämmentynyt koko ajan, että mä ootan, että koko ajan vähän siinä, niin kuin, onko lähdössä vai eikö ole lähdössä. Se on vähän niin kuin oikeasti siinä niin kuin jarru päällä. Niin pikkusen silleen tökkii sinne menemään, mutta kun ei kuitenkaan. Kyllä. Ei saa, niin kuin, ei välttämättä saa lähteä. Että onko tämä niin kuin semmoinen, mutta jos Jerry meinaa menestyä maajoukkuessa, niin Jerryn täytyy muovata se oma pelityysä tuohon. Ja sitten kun se laitetaan ja sulla annetaan 2-3 päivää aikaa varustautua ja tuommoiseen muottiin mennä, niin kyllähän se ammattipelaaja on varmasti ammattipelaaja. Joo, ja ympärillä on ammattipelaajia, mutta se, että se löytyy se yhteinen sävel siihen ketjuun, niin siinä ei se välttämättä ekassa eikä tokassa pelissä vielä löydy. Ei, ja sitten toinen laituri, niin oli mun mielestä kenttäkoostumus oli todella hyvä. Kyllä. Mä tykkään sitä Kristian Vesalaisesta hirveästi, kun se on semmoinen aika romuluinen kaveri, niin sehän toi sille semmoista niin kuin boostismaisuutta siihen toimintaan. Joo, nimenomaan. Kyllä, hyvällä laukauksella varustettu. Mutta joo, siis kyllä mun vähän sillä, että sitten jos katsoo toisen peli, siihen voi jo melkein hypätä, niin tsekkin peli oli siinä, niin kyllä siinä näkyy se Suomen semmoinen ehkä pelitaktiikka oli lähteä samalla tavalla vetämään sitä, jos meidän peliä tuossa ja kerätä viisikkoa kasaan, mutta kun tsekki käänti ja huomattavasti taitavampi porukka, niin, siis niin paljon oli taitoa siinä jengissä ja se semmoista niinku juonikkuutta ja semmoista niinku pelivapaus oli annettu niille pelaajille. Että mä olin siinä suu auki, että tämmönen. No joo, siis tähän kirjoitinkin, että
kun vertaa tsekki vahva uuden valmentajansa Radem Rulikin johdolla, niin vertaa Jalosen, Kari Jalosen ja Radem Rulikin tsekkiä, niin on kuin yö ja päivä. Oh. Tsekki tuli päälle kuin höyry veturi, ja ne löys avaimet siihen meidän yhteinen tuttu Toni tuosta Rexeliltä, niin laittoi eilen illalla mulle hyvän viestin, että nyt tsekki on löytänyt avaimet tähän meidän pelin rikkomiseen. Ja kahdella tultiin päälle, välillä kolmellakin, aika kyllä kovaa. Ei annettu yhtään tilaa omassa päässä rakentaa niin sanottua sitä nättiä pientä peliä. Paine oli kova, ja siihen jälleen Ismo Lehkonen sanoi, että näiden nuorien kavereiden, jotka nyt on ensimmäisiä maajoukkuepelejä pelaamassa, niin niiden tuon eilisen pelin jälkeen heidän pitää olla kiitollisia, että tsekki tarjosi heille tämmöisen kokemuksen. Ja se, varmasti on paikkansa pitävä laatu. On, ja sitten kun se lähetti, siis siinä lähettiin siis niin rennosti pystyyn, se oli rennon näköistä se tsekin peli. Suomalaisilla oli semmoista, mun mielestä jäykän näköistä se meno siinä. Sitten kun katsoin sitä yleistä hapitusta, mä en mitään yksittäisiä pelaajia niin ruveta kritisoimaan siinä, mutta se oli just semmoinen, että mihinkä mä oon tultu. Kyllä. Mihinkä mä oon tultu, että kun se tsekki, ne varsinkin se muutama pystysyöttö, kun sitä lähdettiin menemään, ja sitten niin kuin hävyttömästi lähdetään haastamaan niin kuin yksin kahta pelaajaa. Kyllä. Ja sitten tulee, että se taitotaso oli niin korkea näillä jätkillä tässä, että siellä tuli kärkisvikuja ja muuta, niin sitten kun se niin kuin rikkoi sen Suomen peliformaatti ihan kokonaan siihen. Kyllä. Ja siinä oli niin hirvittävä määrä vapauksia. Tietenkin tuossa on olemassa se kaksiteräinen miekka, että sitten jos siihen löytää joku tapa rikkoa tuommoinen, että sä pystyt tuommoisen tsekin laittamaan siihen ja saat tuon pelirentouden pois, mikä siinä on, niin sen jälkeen se voitto tulee vaan niin kuin väkisin siihen, mutta se joudutaan, niin kuin, se joudutaan se tappamaan se tuommoinen pelirentous niiltä. Juh. Sillä, että sitten jos se, ja sehän onnistuu meidän pelillä silloin, kun siinä on kulmasta johtavan Petteri Sihvosen, silloin on korkeimmat vivahteet olemassa. Mutta se, silloin se peli on todella tylsän näköistä siinä, koska tsekki höntyilee siellä ja sitten suomalaiset pelaa sitä semmoista niin kuin hidastettua ja pelkkää viivettä ja lähdetään ja kerätään kasaan ja lähdetään menemään ja keskialalle vetää se trappi siihen melkein punaviivalle asti ja sitten ruvetaan peruuttelemaan taaksepäin ja katkotaan kaikki ne syötöt ja sitten kun tsekki yrittää yksin tulla, niin sitten se menee siihen semmoiseen, se, että nousee, kun siellä on kuitenkin taiteilijoita niin paljon, niin se rupeaa hermot menemään ja alkaa se mailan paiskuminen ja muu. Joo, eilen ei alkanut mailan lentelemään. Siinä oli, tsekki oli kyllä sen verran vahva koko ajan. Ja jos positiivista, niin David Tomacek 2+1, entinen jypsoturi kuitenkin, aika kovassa vireessä. Eikö mun mielestä pelat paremmin kuin jypissä koskaan? Niin pelat. Tätä eilen siinä sohvan nurkassa, kun kattelin peliä, niin mietin, että Toma ei jypissä ollessaan ollut vielä niin kuin valmis jääkiekkoilija. Et varmaan oli hyvä kokemus päästä pelaamaan eri sarjaa, liigaa, vähän nähdä erilaista pelitaktiikkaa, erilaisia joukkueita vastaan, mutta kyllähän kaveri on nyt syttynyt viimeisen parin vuoden aikana. Joo, kyllä oli Vaikoskelan sähkömieskin sanoi tuossa noin päivällä, kun tuli syömään, että kyllä se, että hän ei muista tuommoista jääkiekkoilla Jyväskylästä minkään muun kuin nimen perusteella, että kaikki muu on tullut ihan täyttä uutta tavaraa tässä. Kyllä. Ja sitten noista Jypin miehistä, niin Niku pelasi mun mielestä eilen hyvän pelin, mutta Jerrylle siinä se kiire, minkä tsekki teki koko ajan, niin siinä entistä enemmän tavallaan sitä Jerryn flowta ja semmoista pelaamisen rentoutta, niin se ehkä se tsekki pääsi häiritsemään sitä aika vahvasti. Kyllä, ja sitten menee vähän ylivoimaa, mitä siinä oli, ne pelasi aika aggressiivista neliöä siinä, niin ei se saatu semmoista niinku syöttelyä aikaan siinä ollenkaan se yläkolmiossa, mikä elättää sitä ylivoimaa. Se Nikun kanssa se yhteistyö jäi niinku lähes nollaan. No se oli minun mielestä lähes nollassa. Niin. Siinä ei samaa nähty, miten on nähty liikakaukalossa alkukaudella. Ja vaikka me ollaan nyt niinku Jerrylle annettu paljon tässä rapaa tässä hommassa, niin se ei tarkoita sitä, että hänestä voisi tulla hyvä niinku maajoukkueen jääkiekko. Nyt ei vaan välttämättä ollut nyt oikea hetki, että niinku siinä, onko siinä, mitä me tarvitaan siihen, tarvitaanko me erilainen ketjukoostumis, tarvitaanko me jopa eri valmentaja siihen, se on vaihtumassa. Ja se on vaihtumassa kisojen jälkeen. Niin silloin se voi aueta se paikka ihan toisenlaista. Eihän tämä jälkeen, kun tietyt lainalaisuudet ei muutu, mutta jos taitotaso on pelaajalla tuommoinen kuin Jerry Turkulaisella ja Sami Nikulla on, niin kyllähän niin maajoukkueelle tuommoiselle kavereilla niin on oltava käyttö. Kyllä. Ja sitten tietysti tuohon tsekkipeliin, niin ehkä siinä näkyy se tulevat tsekin kotikisat myöskin, että siellä oikeasti halutaan kasata semmoinen jengi ja pelata sillä intensiteetillä, että sillä pystytään maailmanmestaruudesta taistelemaan tuossa tulevana toukokuuna. On ja ihan varmasti, koska niinku tsekkiläinen semmoinen tietty kulttuurin tämmöinen ylpeys. Nimenomaan se ylpeys on se oikea se sana. Se on siinä se ylpeys siinä, mutta niin se vaatii sitä ja väittäisi, että saa sinne ihan hirveän nipun kanssaan sinne. Jaromir Jaager ei välttämättä enää ole siellä, mutta Jaagerhan teki taas paluun tuonne tsekin pääsarjaan. Niin. 130 kilosena.
130 kilosena siellä, mutta silti laittaa peristä maali edessä eteen ja kyllä. Siellä mennään niin kuin jo kovaa. Kyllä, hämmentävää toimintaa. On. Mut siinä oli niin kuin minun näkemykset noista kahdesta maajoukkuepelistä, mitkä on nähty. Ja sitten nyt tehdään alasarjakatsauksia. Tällä kertaa mun mielestä oli niin herkullinen. Mä meinasin, että mä olisin ottanut jotain. Minä otan ihan takakenon. Mun täytyy ottaa täältä näin siististi laittaa nämä paperit tähän pöydälle, koska meidän kuvaaja Alppu sanoi, niin kuin tuossa äsken todittiin, että pitää olla siististi, niin otetaan täältä alasarjakatsaus, niin laitetaan tuonne siisti. Noin, tuo on hyvin siihen. Se on kyllä hyvä. On siinä, laitetaan kynää suoraan tuohon eteen vielä, niin ei, laitetaan toisinpäin, niin mainoskaan ei näy sinne. Alasarjoista, niin eihän tämä varsinaista alasarjaa ole, mutta U18-joukkue. Mm. Niin, mikä sulle on U18-joukkueesta tulee tällä hetkellä mieleen ensimmäisenä, kun olet seurannut kaikkea? No minä en näistä tästä turnauksesta, mikä nyt on käynnissä, niin nähnyt kun tämän ensimmäisen Hämeenlinnassa pelatun ottelun, ja ehkä sieltä se sukunimi Koivu jäi mieleen. Valitettavasti en tuota USA-peliä en päässyt näkemään. Joo, mä oon nyt kattonut niitä niinku muutama, ja se USA-peli oli semmoinen, mitä mä jään katsomaan ihan niinku oikeasti. Tuo Ruotsi-peli oli äsken, mitä kattelin ennen tänne lähtöä, niin Ruotsia nyt oli sitten niinku, joo, me tiedetään se, että okei, me tiedetään tällä hetkellä, että paras joukkue varmaan niinku maailmassa löytyy sitä U18, niin se on joko Jenkit tai Kanada, ja väitän, että Jenkit. Näitä taisi tuolla Ismo Lehkonenkin siinä monta kertaa mainitsemamme henkilö. Mutta olihan se nyt sen näköistä puuhaa siinä, että niin kun, mun mielestä niin kun Suomi oli kaikessa jäljessä. Luistelu, nopeus, kamppailu. Se kaikki kamppailusta tuli tukkaa. Aina kun lähdettiin, saatiin kiekko, niin sen jälkeen, kun sitä äimisteltiin sitä kiekkoa, niin se oli jenkiin kuin kiinni siinä saman tien. Sitten kun lähdetään kuljettamaan kiekkoa, nostaa näin pää ylös ja ruvetaan ihmettelemaan, että mihinkä sitä kiekko laitetaan, niin tulee takaa. Oikeasti vähän niin kuin tuolla janokkaiden pakkien aamujäällä taas lauantai-aamulla, kun meikäläinenkin sillä takakarva nostaa mailla näin ylös, ottaa kiekon, syöttää takakulmalle ja pistää maalin siinä. Okay. Niin se oli semmoista niin kuin leikittelyä se peli, semmoista, että se sieltä, niin kuin jenkkien puolelta, että niin kuin, onko ero maailman U18 noin iso? Että jos niin kuin nyt on 18 vuotta maajoukkue siinä ja sitten niin kuin Suomen parhaat kasataan siihen. Tietysti Jenkeissä varmaan, mä en tiedä siitä, sitä mä en ole kyllä selvittänyt, että miten niin kuin, että minkälainen nippu, että kuinka paljon on tullut niin kuin Jenkeistä siihen joukkueeseen mukaan, mutta kun tää oli tosissaan sen näköistä katsottavaa siinä, että mä olin niin kuin hierasin pari kertaa tälleen silmiä siinä, että miten tämmöistä voi niin kuin tehdä, että kun tämähän on vähän niin kuin oikeasti sitä U20 SM-sarjassakaan ei pelata tolla tavalla. Et en mä tiedä sitten, että oliko ne jenkit oli varmaan niin paljon parempia, että sitä vietiin sitä kiekkoa lavasta, niitä syöttejä katkettiin. Sitten kun saatiin niin kuin jonkunlainen hyökkäyskin aikaa, niin se meni siihen, kun alettiin niin kuin mun mielestä niin kuin joukkueet, tuo Suomen joukkue jopa pilkäsi niitä, että kun ne tulee siihen lähelle, niin se meni semmoisi roiskimiseksi. Että niin se oli semmoinen mankeli, että en mä tiedä, osaako sillä kukaan niin kuin lähtee enää kotiin. Ja sitten aina mitä niin kuin hekumoidaan tässä hommassa on se, että Saku Koivun poika Aatos Koivu teki samanlaisen maalin kuin isänsä on tehnyt siinä. Se kuuluisan harhauttaa eka tuonne rystylle ja sen jälkeen kääntää sen kämmenelle tuossa. Että samanlaisen tehnyt Montrealin kapteenina. Niin se on ihan hyvä, että tiedetään sitä. Ja tämä Aatos Koivuhan pelasi, niin kuin sehän oli semmoinen, no joo, silloin kun ei Koivu selässä, niin se on niin kuin se, että kyllä sä huomaat sen sieltä. Mutta mulle niin oikein mä rupesin miettimään, että ketään mulle jää niin kuin joukkueesta mieleen semmoisena, että olisi niin kuin oikeasti, kun katselin niitä pelaajia listojen kanssa siinä, niin en ole kirjoittanut nyt tähän itselleni mitään, mutta kun ei jäänyt mitään semmoista, että se oli vaan se, kun se tuli semmoinen niin kuin vyöry niitä jenkkejä sinne päälle, ja se oli niin kuin, se oli se kuuluisa isät pojat ottelu siinä. Joo. Että vaikka kaikki nyt olikin poikia, tai nykyään siis henkilöitä. No näin otteluraportin perusteella, kun lueskelin jatkoajasta, niin samanlaisen mielikuvan sain. No kun mä en ole lukenut sitä, mutta kun se oli niin hirveätä katsottavaa siinä, että jos niin kuin niin mitä pitäisi tehdä tässä suomalaisessa kiekkoilussa ihan tuota junioreista lähtien, että pitäisikö tämä pakka pistää kokonaan uusiksi? Tännehän on kaikkea taitovalmentajaa, hommaa palkattu ja kaikkea muuta tehty, niin kannattaisiko se niin kuin ruveta nyt miettimään, että mitä tässä nyt tehdään, koska niin kuin jos jenkkien taso on tuommoinen ja se pitää kuroa kiinni 2 vuodessa, 3 vuodessa, 4 vuodessa, niin miten se Suomi pystyy niin kuin ton pelaajatasolla ottamaan ton kiinni? No okei, meillä on tämä kuuluisa meidän peli nyt taas olemassa. Kyllä. Mutta niin sitten kun se taso on noin korkea, niin miten sä pääset sinne? Niin
on tässä nyt jotain kyllä tehtävä siinä, että toivottavasti siellä niin kuin Jääkiekkoliitossa katsottiin se peli ja todettiin, että nyt on pojat semmoinen homma, että nyt meidän kanssa kokoustaan jossain muussakin merkeissä kuin siinä, että laitetaan, aateloidaan leijonia, mikä on hieno asia, mutta kun joka pelissä oli leijon numero 1159 on nyt lyöty sinne ja sitten liitolla on jotkut koulutuspäivät tuolla Tampereella, niin katsottiinko sitä peliä nyt ollenkaan siellä, että nyt me ollaan kyllä niin jumissa tämän homman kanssa. Kyllä. Että ne, pitäisikö tässä, niin kuin, että mitä sille pitäisi sille juniorityölle tehdä, pitäisikö se niin kuin jotenkin jelppiä sitä hommaa lisää tai pitäisikö sitä muuttaa jotenkin lisää, pitäisikö jotain painopisteitä, vaikka just luistelua tai muuta niin kuin lisätä, koska niin kuin se kaikki syöttäminen, luistelu, kamppailu, pelaaminen, ihan kaikki, niin siinä oltiin jäljessä. No kyllä silloin voisi ajatella, että jotain on, olisi hyvä tehdä, ja nyt on kuitenkin niin sanottu tämmöinen alkukauden turnaus, ei ole edes MM-kilpailut, ja jos jenkit saa tommosen nipun liikkeelle, ei siellä taatusti ei ole kaikki ykköskorin jätkät edes nyt ollut tässä turnauksessa mukana. Joo, ei siis siitäkään mulle tietoa, mutta kun, mun mielestä kun se kuuluisa lause, että niin kuin peliä seuraamalla, että se peli näyttää kyllä sen kaiken, niin kyllä nyt näytti peli kaiken, että se oli mun mielestä joka, semmoista, että kun ne jenkien maalitkin alkoi olemaan sitä osastoa siinä, että kun yksi menee maalille, niin sitten se maalilla tekee semmoisen blokki, että se pakki ei pääse mihinkään, ja sitten kun hiljalleen kierretään se maalivahti siellä ja asetellaan se kiekko sinne maaliin, niin kuin käytännössä kannetaan. Vähän niin kuin vettä kannattaisi saunaa siinä. Et se oli jotenkin siis, se oli mun mielestä niin, niin reijun näköistä, että jos se peli päättyy 5-0, niin ei se kyllä kuvaa sitä ottelua niin kuin ihan täysin. Et se oli semmoinen niin kuin löylytys. Just. Siinä, että ei se olisi voinut olla huomattavan paljon enemmänkin siinä. Suomalaiset taisteli sen, minkä ne pysty, mutta kun sieltä tulee niin paljon parempi jengi, niin paljon paremmat yksilöt, niin paljon paremmin kaikki tekevä homma, niin se oli jotenkin semmoinen ihan mielenkiintoinen, että en tiedä sitten, että mitä nyt sitten niin kuin tulevaisuuden, että mitä se tulevaisuus, onko meillä semmoisia ikäluokkia tulossa, jotka pystyy haastamaan nuo jenkit, niin mä en tiedä yhtään. Joo. Tai pystyy pohjois-amerikkalaisia kumpaakaan, kanalaisia tai jenkkejä. Niin mä en siitä tiedä, mä en ole niin paljon seurannut, mutta täällä oli kyllä tämä U18-peli. No nyt oli tietysti Suomi-Ruotsi U18-peli menossa, niin se nyt oli ihan toisenlaista, koska Ruotsi pelasi niin kuin huomattavasti paljon semmoista rauhallisempaa ruotsalaiskiekkoa siinä ja suomalaisetkin pääsivät. Ja sitten se oli sitä ruotsalaista taitoa oli. Siinä oli semmoisia yksi lähti yrittää jo siinä heti, siinä kun pulla oli suussa ja keksiä söi, niin siellä yritettiin jo ilmaveiviä ja kaikkea tämmöistä. No just. Ei jenkkien tarvinnut mitään ilmaveiviä yrittää, se tehtiin se homma silleen, että ei jää selittelylle vaan. Niin, se oli semmoinen dum-dum-dum-dum-dum. Se oli semmoista preussilaista toimintaa, mitä mä niin kuin ihailin ihan suunnattoman paljon. Hohoja. Nyt se tuli muuten kauden ensimmäinen preussilainen. Preussilainen kanssa. Joo, mutta se niin kuin sitä hommasta, että tämä niin kuin on, tämä oli suuri ihmetys tämä homma. Joo. Tämä oli semmoinen asia, mitä mä, niin kuin, mikä mulle niin kuin jäi, niin kuin, se jäi vain ihmetyksen asteelle. Nyt mua harmittaa kyllä vielä enemmän, että en tullut tuota peliä katsoneeksi. Se oli kyllä, siinä oli semmoista, että siinä, en tiedä, se oli kuin mankeli. Kaapin paikka oli niin kuin selvillä. Oli. Kyllä. Ja tässä joku ajattelee sitä, että me jotenkin dissattaisiin varmaan, ja dissataan tätä Suomen joukkuetta, että ei dissata todellakaan, vaan ollaan nyt niin kuin siinä, että miten tuolle tasolle päästään, mitä pitää tehdä oikein, minkälaisia juttuja. Okei, jenkit on huomattavasti isompi alue, mistä niitä ottaa näitä pelaajia, totta kai, mutta kun Suomi on aikaisemminkin menestynyt. Niin, siis viimeisen 10-15 vuoden aikana niin suomalainen juniori- ja aikuisiän jääkiekko on menestynyt kansainvälisillä mittareilla hienosti. Kyllä, mutta onko sen jälkeen nyt on sitten, mitä on tulevaisuuden ikäluokat olemassa, jos vastine on tossa noin, niin mitä pitäisi olla? Niinpä. Niin onko se sitten näin paljon, vai ollaanko me näin vähän jäljellä, vai mitä siinä olemassa? Joku voi sanoa, että ollaan oikealla polulla, niin toivottavasti ollaan oikealla polulla, mutta nyt oli vaan, sanotaan nyt, että nyt oli pikkuselti harhapolulla. No näinpä, näinpä. Hyvä. Lyhyäänkö me hommapaketti, oliko tämä tässä? Kyllä oli, joo. Tämä oli ihan, vähän tälle isänpäivänä vaivautumaan tänne, mutta mun mielestä tämä oli ihan... Tähän meni aika hyvin. Ja mun mielestä se oli nyt selkeämpi rakenne kuin tuossa jakso ykkösessä. Oli tuossa joo, nyt oli jo vähemmän. Ja nimetkin osu. Niin, ei sanottu mitään semmoista, mitä ei tiedetty. No nimenomaan. Hei. Kiitos Heikki. Kiitoksia. Ja kiitos teille kaikille, jotka vaivauduitte tämän katsomaan ja kuuntelemaan. Pyritään kahden viikon päästä tekemään seuraava. Pyritään tekemään. Ja katsellaan sitten, palautetta saa laittaa sinne meille Instagramin kautta ja... Saa laittaa, jos jollakin meidän puhelinnumero jotenkin on, niin kyllä sinne WhatsAppiin saa, pistäkää kaikkea vaan tulemaan ja tulkaa sanomaan tulla ihan rohkeasti, että jos sulla on jotain sellaisia asioita, mitä halutaan käsittelevä. Niitä nimittäin tulee, yksi asia tuli tuossa jopa pelaajakäytävälläkin äsken, yksi kaveri tuli sanomaan, että pitäisi käsitellä Jyväskyläläistä liikuntapaikkojen tämmöistä niin kuin toimintaa siinä, mutta sekin on aika
vähän semmoinen aihe, että kun ei tiedä itse hirvittävän paljon, niin se on vähän vaikea tarttua, mutta toisaalta sekin ihan mielenkiintoinen juttu. Kyllä. Joo, ja yksi semmoinen, mitä itse tuossa itse asiassa Heikille sanoinkin, tai sulle sanoinkin tuossa ennen kuin aloitettiin nauhoittaa, että kun Mestistä otetaan tuohon tapetille tässä lähitulevaisuudessa, niin Rovaniemen kiekosta mulle tuli tuolta Instagramin kautta aika mielenkiintoisia juttuja, ja kuinka siellä pyritään kiekkoa kehittämään, ja mitä siellä ehkä mahdollisesti on taustalla, niin ainakin minä vähän penkasen tätä Rocky-hommaa myöskin sitten siihen meidän Mestis-osioon, niin katsotaan, että kun liiga aukeaa ja sieltä kiekko Espoosta ja Tutosta ja Jokereista, niin onko Rockikin vielä tulossa sinne hakemuksia lähivuosina jättämään? Siellä voisi olla halli. Halli voisi olla ainakin valmis, koska se on semmoinen yksi, mikä merkkaa siihen, että... Kyllä. Joo, siellä on liiga kelpoinen halli Rovaniemellä. Ja ilmeisesti rahaakin olisi tulossa taustalle, mutta katsotaan niitä myöhemmin sitten siinä se Mestis-osiossa. Kyllä, se on isänpäivän jatko tässä näin. Meillä on, mulla on tuota Lituka Radleria kotona, sitä 0-0 Radleria. Minä otan saunan päälle ja huomenna tässä lähtee Kajaanin työkeikalle. Niin Eli niin sanotusti sokka irti. Ei hirveän irti lähde kyllä. Mulla on viiden aikaa herätys ja kuulta lähtee ajamaan sinne. Ja katsoa, mikä toi kelikin on tuolla ulkona, niin siellä voi olla aika rapsakkaa vedellä taas. Nimenomaan, kyllä. Hyvä. Kiitoksia kaikille ja oikein hauskaa isänpäivän jatkoa. Samoin.